Moro! Mä oon tosiaan tänään täällä Finlaysonin tehdasalueella. Tossa on takana kuusivuoninkinen, eli Finlaysonin vanhin tehdasrakennus. Ja tässä on taas Työväenmuseon verstas. Tänään on kaunis kesäpäivä ja kaikki museot aukes tänään Tampereella. Ja se tarkoittaa sitä, että verstaalla aukes tällainen uusi näyttely Rasismia vastaan, käsittelee antifasistista kamppailua viimeisen 20-30 vuoden aikana. Ei kai siinä pidemmittä puhetta, laitetaan maski päähän ja mennään sisälle katsoa, että minkälaisesta näyttelystä on kyse. Elikäs, nyt ollaan täällä Komuutin edessä. Tää on tää pieni, intiimimpi näyttelytila Työväenmuseon verstaalla. Mennään sisälle katsomaan tää antirasisminäyttely. Tää alkaa tällaisilla plakaateilla tässä. Käydään läpi tällaista ehkä peruskäsitteistöä, perusasioita siihen liittyen, että mitä rasismin vastainen toiminta on. Ketkä sitä on muun muassa tehneet Suomessa. Tässä esitellään anarkismi, aktivismi, antifasismi, käydään anarkismin historiaakin läpi jopa ihan 1900-luvulta asti. Sieltä löytyy tarroja muun muassa, mitä siinä on, Tallin tarra, Tampereen anarkistiliitto, varisverkosto, joku vanha tarra, toikin taitaa olla varisverkostolta. Sitten tällaisia Love Music, Hate Fascism, Love Football, Hate Fascism tarroja. Tarrat ylipäätänsä ehkä niin kuin on antifasistisessa toiminnassa sellainen näkyvä asia kaduilla. Sitten kun mennään eteenpäin, täältä löytyy ensimmäinen vitriini. Siellä on tosiaan esillä tällainen keppihevonen, keppihevoset rasismia vastaan mielenosoituksesta Helsingistä 2016. Keppihevonen on tällaisessa antirasistisessa toiminnassa varsin usein toistuva symboli. Äärioikeistolla on tapana ottaa jotain kamppailuja tällaisena välineellisinä keppihevosina agendalleen, vaikka he eivät todellisuudessa ole ajamassa niitä. Tässä on kyseessä ollut tällainen naisrauhan puolesta mielenosoitus, missä tällaiset hyvin misogynistiset äärioikeistolaiset tahot esitti toimivansa naisrauhan puolesta, mutta tarkoitus oli tietenkin saada tällainen propaganda-ase maahanmuuttaja- ja turvapaikanhakijoita vastaan, ja sitten sinne järjestäytyi tällainen vastamielenosoitus, keppihevoset rasismia vastaan, jotka tämän keppihevossymboliikan avulla tavallaan sitten purki tätä äärioikeiston yritystä haltuun ottaa tällaista niin kuin naisrauhakamppailua. Sieltä löytyy myös mielenkiintoinen tulitikkurasia suvaitsevaisuuden puolesta rasismia vastaan. En ole tuollaista tulitikkurasiaa itse koskaan nähnyt. Kun mennään tänne eteenpäin, niin tätä löytyy tällaista materiaalia, mikä liittyy enemmän tällaiseen antifasismin toiminnalliseen puoleen, siihen, että ääntä pitää saada kuuluviin. Siellä on hyvin konkreettisina esineinä megafoni, pilli, myös kengät, tällä ei vihapuheelle, kengän nauhat. Löytyy hätäsoihtua ja nämä on kaikki tietenkin tällaista hyvin mielenosoitushenkistä materiaalia. Ja kun liikutaan eteenpäin, päästään tälle toiseksi viimeiselle seinälle. Täällä enemmän nämä eri antifasistiset järjestöt ehkä saa omaa ääntään kuuluviin. Täällä on esimerkiksi löytyy varisverkoston esittelyteksti Tampereelta, sano ei fasismille ja rasismille mielenosoituksesta, tällainen kuvausohjeistus, ja siellä on itse asiassa löytyy myös jatkokeikan tiedot, Tapani Kansalainen esiintynyt keikalla, en muista minä vuonna toi mielenosoitus oli, olin kyllä paikalla. Sitten löytyy Koko Tampere vihaa natseja -tapahtuman juliste. Oli pohjoismaista vastarintaliikettä vastaan järjestetty tapahtuma. Ja täällä löytyy myös lisää tarroja, ehkä vähän kansainvälisempiä. No Nazis, Antifa Area, Kreikaks, jotain antifasismiin liittyy varmaan Antifa Area kanssa. Varisverkoston tarra, FC St. Pauli, eli tällainen futis kannattajaryhmä, hyvin voimakkaasti antirasistinen. Ja Antifa Zone siellä kanssa. Ja kun tullaan tähän viimeiselle seinälle, täältä löytyy vielä tällainen seinävitriini, mistä ehkä käy ilmi tämä, että mitä varten antifasistista toimintaa tarvitaan nyt ja aina.
Kyse on tosiaan kuitenkin kamppailusta sortoa vastaan, tasa-arvoisemman yhteiskunnan puolesta, missä kenenkään ei tarvitse pelätä omaa asemaansa, omaan henkensä puolesta sen takia, että ei näytä vaikka valtaväestöön kuuluvalta, ei ole vaikka valkoihoinen mies tai niin poispäin. Eli tällaista valkoista ylivaltaa, sortoa, syrjintää vastaan, sen takia tarvitaan aina antifasismia. Hyvä muistutus, viimeinen seinä. Suosittelen tosiaan kaikkia käymään. Tämä on tämmöinen pieni, sympaattisen kokoinen, intiimi näyttelyhuone, komuutti, Työväenmuseon verstaalla. Täällä on toki muitakin näyttelyitä aina käynnissä, mutta tulkaa ihmeessä katsoa tämä näyttely. Tämä on täällä käsittääkseni ainakin 3 kuukautta, jos en ole ihan väärässä. Kannattaa tarkistaa. Ja kannattaa tulla kauempaakin katsoa. Tehkää vaikka joku seurareissu Tampereella. Tampereella kannattaa aina käydä. Tampere on hieno kaupunki, kuten näkyy. Koko Tampereen vihaa natseja. Se pitää paikkansa nyt ja aina. Ja ei muuta. Mä palaan taas jonkun vlogin kanssa varmaan seuraavaksi, mutta nyt oli tällainen kulttuuripläjäys täältä verstaalta. Kiitos ja morjesta.